Vihdoin saatiin kaikki kolme titania saman pöydän ääreen taas ihmettelemään näitä viimeisimpiä markkinakäänteitä. Käydään pienen intropläjäyksen jälkeen katsoa, että mitä siellä markkinoilla oikein tapahtuu. Video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Jukka Lepikön kanssa. Tervetuloa taas Titanien taiston pariin. Me ollaan täällä neljä yleensä aina ihmetelty, että mitä markkinoilla tapahtuu. Ja jos uusia kuulijoita on mahdollisesti vaikka Spotifyn kautta löytänyt meidän juttujen ääreen, niin tervetuloa. Täällä on Jukka Lepikkö, joka on treidaaja, ja hän sitten näyttää, että miten treidaaja pärjää markkinoilla, oli nousu- tai laskumarkkina käynnissä. Martin Paasi, joka on Nordnetin talousasiantuntija, hän edustaa tätä indeksipuolta tässä sijoittamisessa. Ja sitten vielä Jukka Oksaharju, joka on sitten tämmöinen niin kuin stockpickeri, ja heidät kolme on nyt sitten laitettu tavallaan samalle lähtöviivalle ja lähdetty sitten katsoa, että miten salkut kehittyy nyt tässä vuosien varrella, ja he sitten pääsee myös viisastelemaan ja antamaan omia näkemyksiä markkinoista aina noin kvartaaleen välein. Mutta lähdetään katselemaan, että mitä salkkuihin kuuluu tällä hetkellä. Jukka Lepikkö edelleen aika roimassa johdossa, 260 pinnaa melkein tässä noin 4 vuoden aikana, joo, matikka pitää. Ja Martin noin 40% ja Jukka Oksaharju vajaa 3% nyt sitten tästä muutaman vuoden aikana. Ja jos lähdetään puimaan Lepikön salkkua, niin sä silloin joskus alkuun, kun aloiteltiin tämä sarja, niin sä silloin sanoit, että sä semmoista noin 20% vuosituottoa lähdet tavoittelemaan, ja me muut taidettiin vähän naureskella, että onko, mitä kaveri oikein syönyt, kun tommosia me latelee tiskiin, mutta aika hyvin se nyt tähän mennessä ainakin on mennyt. Toistaiseksi tosiaankin ollaan päästy aika hyvin tuohon vuosituottotavoitteeseen tähän mennessä, että ekat vuodet lähti vähän keulimaankin yli siitä, ja nyt tämä viimeisinkin ehkä sijoittajille haasteellisin vuosi, niin vaikka markkina on tuottanut negatiivisesti, niin on itse kuitenkin sen 20% tuottotavoitteen päällä, että oma sijoitustyyli oikeastaan mahdollistaa sen, että myös silloin, kun markkinat laskee, niin on mahdollista onnistuessaan päästä sitten plusmerkkisiin tuloksiin, että indeksisijoittaja käytännössä varmasti häviää silloin, kun markkina laskee, ja osakepoimijallekin hyvin haastavaa yleensä olla silloin plussalla, kun yleisesti indeksit on laskussa ja lasku on näin laaja-alasta kuin tänä vuonna ollaan nähty, että tämä oma tyyli se mahdollistaa, vaikkakin on varmasti niin kuin haastavin näistä tyyleistä ja vaatii sitä omaa onnistumista kanssa, että tämä on kyllä niin kuin haastavaa myös niin kuin onnistua siinä, mutta tähän mennessä mennyt oikein mukavasti ja kohta kun lähtee 5. kalenterivuosi liikenteeseen, niin katsotaan, jos päästään myös 5. kalenterivuotena tuohon omaan tuottotavoitteeseen kiinni. No mites sitten Martin, sulla on se jonkinnäköinen ETF siellä laitettu tähän kisaa hevoseksi juoksemaan, ja se nyt on se 40 pinnaa kumminkin tuottanut, ja sehän nyt on ihan hyvä tuotto kumminkin, jos miettii pitkää juoksua, että okei, tänä vuonna on tultu vähän alaspäin, mutta joka tapauksessa niin ehkä se niin kuin, tuotto ja se ajankäyttö, niin ne on varmasti ollut ihan mielekkäitä kumminkin tällä istua tässä tämän tuotteen päällä. Tuotto ajankäyttöön nähden on ihan ylivoimainen tässä porukassa, että mä muistaakseni laitoin 5 minuuttia siihen, että mä kaivoin sen koodin esille tuohon ETF:ään, jonka nimeä mä en enää muista, ja sen jälkeen niin mä en ole sitä hirveästi pohtinut. Ja totta kai, kun osakemarkkinat tulee alas, niin indeksirahasto tulee myös yhtä lailla alas, ja se pointti onkin siinä, että jotta kaikki tällaiset laskut, jossa osoitetaan, että pitkässä juoksussa niin osakesäästäminen kannattaa, niin just tällainen tekeminen, että ostaa ja unohtaa ja antaa mennä vaan, niin se niin kuin, pitää huolen siitä, että ne laskuesimerkit myöskin pitkässä juoksussa sitten itse kullekin toteutuu, kun ei käy siellä säätämässä yhtään mitään. Ja mun viime vuosien ajoitus esimerkkeillä, niin siitäkin voi päätellä, että jonkun sellaisen kuin minun, niin ei kannata missään tapauksessa yrittää ajoittaa markkinoita, että itse asiassa noin yleisestikin ottaen, niin
on aika paljon näyttöä siitä, että se markkinoiden ajattaminen ei pitkässä juoksussa sitten kuitenkaan onnistu, mutta hyvä näin ja toivotaan parasta tästä eteenpäin, mutta että osakemarkkinat menee ylös ja osakemarkkinat menee alas ja indeksirahasto menee siinä mukana ja se on niin kuin pitkäjänteisen osakesäästämisen elämää. Sitten Oksaharju. Sä oot kuvasta päätellen jossain joulumaassa tekemässä tätä lähetystä. Et mä en tiedä, onko se vähän ennenaikaista, kun joulukuu on vasta tuossa ensi viikolla, mutta ei ole tänä viikolla. Mitä ihmettä? Jouluhan tulee ihan kohta. Okei, no mut hei, että sä ole yhtään etuajassa sitten. Hyvä, että sä oot pistänyt vermeet päälle siellä. Juuri näin. Sulla on erilaisia osakkeita tuolla salkussa ja tuossa viime jaksossa silloin poimit sinne myös Teslaa, eli kun halusit vähän exposureja tuonne niinku rapakon toisellekin puolelle. Haluatko sä kommentoida, että miten nämä sun omistukset nyt on elänyt täällä ja aiotko tehdä muutoksia mahdollisesti taas tässä vuodenvaihteen paikkeilla? No joo, jos Martin sanoi, että ei kannata ajoittamaan lähteä, niin tämä Tesla-esimerkki nyt ehkä osoittaa, että ei se ajoitus ihan tällä osakepoimijallakaan ole onnistunut. Taustana salkkuun sinänsä yhtiön valinnaltaan aktiivinen, mutta kaupankäynti niin kuin tiheydeltään hyvinkin passiivinen salkku, eli kapea valikoima eri yhtiöitä. Jos miettii, mikä olisi voinut mennä paremmin, niin pandemia-aikana tämä salkku ei käytännössä siihen elvytysjunaan päässyt juuri lainkaan, eli pandemia-aikana puuttu teknologiafirmat, puuttu sykliset firmat, ja sitten nyt kun otettiin ikään kuin tänä vuonna tekkifirmoja globaalisti mukaan, niin eiköhän korot noussut ja inflaatio noussut, niin valuaatio tähti alaspäin, eli ollaan ajoituksessa menty niin kuin täysin metsään. Mutta jos jotain positiivista hakee salkun sisällöstä, niin ensinnäkin yritysostotarjous Kaverio, niin se osui tähän salkkuun tänä syksynä. Se toi pienen plussan. Ja sitten se, että pitkään odotettu markkinakorkojen nousu näkyy finanssisektorin osakkeissa Nordeassa ja Sammossa, ehkä ennen kaikkea Nordeassa, niin tiettyä valonpilkahdusta myös. Ehkäpä Elisan suhteellisen hyvä tuotto muuhun salkkuun nähden myös siihen vakaaseen liiketoimintamalliin ja paikallisesti vahvaan markkina-asemaan perustuu. Eli kun maailmalla myrskyää, niin vakaat liiketoiminnot ja vakaat osingonmaksajat, niin ne ovat suhteellisen hyvin kestäneet myrskyä, mutta sanotaan näin, että jenkkiteknoihin lähteminen niin moneen vuoteen mahdollisimman heikko ajankohta, ja sitten Helsingin pörssin lainausmerkeissä kestomenestyjä Kone, niin onko tämmöistä osakekurssin puolittumista huipuistaan, niin montaa kertaa edes historiassa on nähnyt, että nyt tämä Kiinan riski on tullut Venäjän riskin jälkeen tapetille, ja ei pelkästään geopoliittisen riskin kautta, mutta koronapandemiapolitiikan kautta Kiinassa ja kiinteistösektorin tavallaan kuplaantumisen hillitsemistoimien kautta, niin monenlaista vastatuulta on salkkuun mahtunut myös, mutta mennään tällä eteenpäin ja toivotaan, että keskuspankit saa inflaation hallintaa ja korkomarkkina vähitellen rauhoittuu ja tavallaan hyvät liiketoiminnat sitten vähitellen elpyvät, että nyt ennen kaikkea kyse on arvostuskertoimien sulamisesta näissä pahimmissa miinuksissa, että en niinkään näe, että liiketoiminnat olisi menettänyt markkina-asemia ihan pysyvästi. Tämä vuosi on ollut sijoittajille vähän hankalaa, että oikeastaan kaiken näköiset omaisuusluokat tullut alaspäin ja toisaalta se on ihan luonnollistakin, että luonto korjaa välillä sen, minkä se antaa. Eli ehkä suurimpana esimerkkinä nyt että tämä kryptomaailma, että siellä on tultu ehkä suurimpia, koska se on ollut tämmöinen niin riskiassetti ylipäätään, niin siellä on tultu todella huimia lukuja alas, vielä kovempia kuin mitä sitten niin pörssiosakemaailmassa. Ja täällä on nyt tämmöinen ehkä tämmöinen pieni kusetuksen maku tässä FTX-keississä, eli siellä on tämä firma, niin se on ehkä vähän kyseenalaisin keinoin rakentanut tällaisen kryptoimperiumin, ja nyt sitten se on sitten tullut alas, ja sitä myötenhän se säteilee sitten kaiken näköisiin assetteihin tuolla kryptomaailmassa, ja siellä on nyt Bitcoinikin tullut alas, ja sieltä huipuista noin 75% tämän vuoden alusta, ja tämä on nyt sitten oikeastaan se suurin syy varmaan, minkä takia sitten kryptomarkkinoilla viime aikoina on rytissy, ja voisin kuvitella, että se ainakin jollain tapaa säteilee myös sitten ihan tänne muihinkin omaisuusluokkiin. En tiedä, ehkä ihan kaikkiin, mutta ainakin pörssiosakkeisiin voisi kuvitella. Osaako Oksaharju tähän kommentoida jotain? No joo, jos miettii ylipäätään, kuten sanoitkin, että sijoittajalle melkein markkinalla kuin markkinoilla tämä vuosi on ollut heikko. Siis me ollaan nähty erilaisten kuplien puhkeamisia ja ilmojen pihisemisiä, että ei pelkästään kryptomarkkina, vaan ihan pörssilistautujat. Ylipäätään listautumisten määrä on tänä vuonna romahtanut viime vuoteen, ja viime vuonna listautuneiden ja toissa vuonna listautuneiden kurssikehitys on ollut keskimäärin varsin heikkoa. Meemiosakkeet, jos joku niitä vielä parin vuoden takaa muistaa, lähtökohtana 10% pudonnut, osa vain 10% suunnilleen siitä,
missä ne kävivät. Me nähdään asuntomarkkinat vaikka pörssin ulkopuolella, kauppamäärät on niin kuin pudonnut 80% vaikka Suomessa ja hinnat on laskenut jo toistakymmentä prosenttia. Se, että korkojen nousu, inflaation nousu, niin se ei lähtökohtana ole tehnyt hyvää yhdellekään sijoitusluokalle tai omaisuusluokalle. Ja se, mikä on viimeisen sanotaan 10 vuoden aikana tullut markkinoille, on muun muassa kryptovaluuttojen nousu, niin me nähdään, että nyt kun riskipääoma niin kuin vetäytyy osalta markkinoita ja toisaalta kuumaksi päässeet markkinat houkuttelevat aina erilaisia, en sano, että välistä vetoa on oikea sana, mutta tietynlaisia niin kuin liiketoimintoja ja liiketoimintamalleja, jotka ei sitten laskukaudella enää näytä niin kuin toimivan, niin varmasti nähdään nyt ja lähiviikkoina, kuukausina eri markkinoilla erilaisia yhtiöitä, joiden bisnesmalli on perustunut siihen, että tietyn sijoitusluokan tai omaisuuskohteen suosio kasvaa trendinomaisesti eikä tule markkinahäiriötä. Et siinä mielessä erilaisten toimijoiden konkurssi tai vararikko tai heikompi menestys, niin se paljastaa vain sitä, kuinka kovaa ollaan menty lähihistoriassa. Mä en itse usko siihen, että kryptovaluuttamarkkinoiden niin kuin jarruttaminen mitään maailmantaloutta lamaan automaattisesti ajaa. Toki omasta salkusta katsoo Teslaa. Mä en tiedä, mikä ihmeen symbioosi on sillä, että kryptomarkkina tulee alaspäin, niin Tesla tulee samaan aikaan alaspäin. Toki muistaakseni Elon Musk antoi ainakin jollain markkinalla ostaa Tesla-auton maksaen kryptovaluutalla tiettyä ja näitä Dogecoinia sun muita niin kuin ainakin viestinnän osalta, niin Musk on osoittanut kryptomarkkinoille sitä omaa kiinnostustaan, mutta ylipäätään ehkä se trendi on se, että riskin niin kuin pienentäminen monella markkinalla on se kasvuosakkeet tai kryptomarkkinat, niin se on ollut teema, ja niin kuin Warren Buffett aikoinaan sanoi, että vasta laskumarkkinoilla nähdään, että kuka ui nousumarkkinoilla ikään kuin ilkosillaan, niin tämä on yksi esimerkki siitä. Mä uskon, että niin kuin ei ole niin kuin viimeinen eikä ainoa, joka tulee paljastumaan, että me nähdään tulevan talven aikana paljon monia muitakin yhtiöitä, ja Martin on paljon puhunut aiemmissa jaksoissa niin sanotusta zombiyhtiöistä, joiden rahoitus on perustunut siihen nolla- tai negatiiviseen korkoon ja valtioiden elvytykseen ja erilaisiin järjestelyihin, joissa yhtiöitä ei voida hakea konkurssiin vaikkapa pandemian aikana, niin kyllä tämä markkinatalous tietyllä tavalla puhdistaa nyt itseään, ja ne ylituotot, mitä ollaan viime vuosina saatu, niin niitä maksetaan takaisin osittain. Mites Lepikkö? Sulle ainakin kun sä treidaaja, niin tavallaan kaikki tämän tyyppiset tapahtumat ja ylipäätään niin tämmöinen iso volatiliteetti markkinoilla, niin sehän vaan tarjoaa pelipaikkoja vai kuinka? Joo, tietysti kaikki markkinaliikkeet on siinä mielessä hyviä treidaajan näkökulmasta, että aina pystyy hyötymään niin nousevista kuin laskevistakin kursseista, mikäli se oma näkemys osuu oikeeseen. Toki siinä mielessä ikävää tämmöinen niin kuin ehkä inhimillinen kärsimys, mikä siihen sitten liittyy, että nämä eri omaisuusluokat laskee ja jopa romahtaa tai paljastuu tämmöisiä suoranaisia huijauksia, jossa enemmän tai vähemmän sijoittajien rahat on varastettu tai ne jää saamatta takaisin sitten, jos kuten tämä FTX on nyt osoittanut tässä viimeisimpänä esimerkkinä. Näitähän on ollut tuolla kryptomaailmassa useampia tapauksia, jotka on tässä tänä vuonna kaatunut, ja kuten Oksaharju sanoi, niin moni liiketoimintamalleista kryptomaailmassa, mutta myös muutenkin tuolla yritysmaailmassa sijoituspuolella on perustunut ja perustuu siihen, että rahaa tulee enemmän sisään, kun sitä lähtee ulos, ja nyt kun tuo korkojen nousu ja heikko menestys kaikissa omaisuusluokissa oikeastaan samaan aikaan on johtanut siihen, että sijoittajat vähentää sitä omaa riskiään, kotiuttaa varoja, niin silloin tosiaankin nähdään, että mitkä liiketoimintamallit on perustunut suoranaisesti laittomuuksiin, tai ainakin ne on niin heikkoja, että ne ei kestä tämmöistä markkinaa sitten, jossa sijoittajat vetää myös välillä rahojaan pois sieltä, niin loppupeleissä ja pitkässä juoksussa on ihan tervettä, että se ylioptimistinen rahan läträys, mitä ehkä tuossa viimeisenä vuosina nähtiin, ja ne hurjat tuotot, mitä monessa eri omaisuusluokassa nähtiin, niin ne ei ollut ehkä kestäviä pitkällä aikavälillä, joten tämmöinen ikään kuin nollaus tässä välissä on kuitenkin sitten ehkä niin kuin semmoinen, mikä vaaditaankin siihen, että voidaan taas nousta jossain vaiheessa siihen uuteen nousumarkkinaan, niin osakemarkkinoiden puolella, ehkä myös siellä kryptojen puolella varmaan jotkut niistä kryptovaluutoista kuitenkin vielä nousee Phoenixin lailla uudestaan sieltä, vaikka suurin osa niistä kaatuiskin ja olisi itsessään lähes arvottomia. No mites sitten Martin? Sä oot sitten crashia aina syyskuulle povaillut, ja no tää koko vuosi oikeastaan ollaan lasketeltu, niin
joko riittää summakuun vai vieläkö pitäisi tulla alaspäin? Et onko luonto korjannut vielä tarpeeksi? No siis jos tämä oli tässä, niin silloin tämä kuplan paisuminen jatkuu. Eli siis kupla ei ole puhjennut, jos tämä käännös ja pohja nähtiin nyt. Eli tässä on vaan vähän niin kuin otettu ilmaa pois, mutta tämä ei ole vielä sellainen niin kuin kunnolla puhjennut. Ei ole. Että ja siis niin kuin Warren Buffett-indikaattori, joka on mun mielestä sen takia hirveän mielenkiintoinen, että se on sellainen niin kuin, todella niin kuin intuitiivisesti helppo ymmärtää, että jos niin kuin verrataan osakemarkkinoiden markkina-arvoa kyseisen talouden BKT, niin siitä saadaan sellainen niin kuin todella niin kuin yleistilannetta kuvaava niin kuin suhdeluku, niin jos me nyt ollaan edelleenkin tässä kuopassakin, kun tultiin alas, niin olin pahimmillaan, niin kuin muistaakseni tämä Buffett-indikaattori oli 150%, ja jos me siinä kohtaa käännyttiin, niin tosiaan kupla jo mun mielestä ohi, se ei puhjennut vieläkään, ja joudutaan jäämään odottaa sitä, että tosiaan IT-kuplan aikoihin, niin oltiin IT-kuplan huipussa, niin oltiin 150, että tämä kuvastaa tätä tilannetta mun mielestä aika hyvin. Ja tyypillisesti kun kupla on puhjennut, niin se totta kai lyö liian pitkälle niin kuin toiseen suuntaan, että se menee niin kuin ihan överiksi sitten se vastareaktio. Mutta noista kryptoista ja FTXistä, jos lyhyt kommentti siihen, niin tässä on niin kuin hyvä niin kuin osata suhteuttaa tätä asiaa, että niin kuin, lohkoketjun ja loppukäyttäjän välillä niin on palveluntarjoajia, kuten FTX. Ja tämä on ollut tällainen villilänsi siinä mielessä, että siellä ei ole varsinaisesti mitään regulaatiota, ja nämä FTX-tyypit on käytännössä alusta lähtien niin kuin käyttänyt asiakkaiden varoja niin kuin omien projekteidensa rahoittamiseen ja tällaiseen. Ja tämä on, niin kuin kuvastaa sitä, että jos niin kuin fiat-maailmassa, eli perinteisen rahan maailmassa on jonkun mielestä niin kuin vähän liikaakin regulaatiota, josta voi olla siis ihan oikeasti sitäkin mieltä, niin sitten tässä FTX-posahduksessa on niin kuin merkki siitä, kun sitä on liian vähän. Että kun ei ole varsinaisesti mitään regulaatiota, niin sitten siinä käy just niin, että omistajat vähän nyt me lainataan nyt tästä niin kuin 10 miljardia, niin kuin rahoitetaan jotain kuolleeksi syntyneitä omia ideoita ja ei kerrota kenellekään tyyppisiä juttuja ja näin siinä sitten voi käydä. Mutta että tosiaan tämähän ei liity niin kuin kryptoon tai lohkoketjun toimivuuteen millään tavalla, vaan tämä on siis tällainen niin kuin lieve ilmiö, missä voisi sanoa näin, että jos pankki on varastanut asiakkaidensa varat, niin eihän se tarkoita sitä, että niin kuin valuuttajärjestelmä on jotenkin sökö, vaan että niin kuin suhteutetaan näitä asioita. No osakemarkkinat, kun ne aina vähän niin kuin ennakoi sitä, että mitä taloudessa tulee tapahtumaan, ja ne pyrkii aina sitä kautta löytää sen oikean hinnan sit markkinoilla, niin tässä totta kai tämä lasku, niin sehän vähän ennakoi sitä, tai ei edes vähän, vaan aika paljonkin ennakoi sitä, että ollaan odotettu jonkinnäköistä lamaa, ja Jenkeissä periaatteessa se vähän niin kuin tuli, mutta heidän mittareillaan se ei ollut vielä ihan niin kuin täysmittainen lama, mutta jos nyt tehdään tässä nopea galluppi, niin ootte sitä mieltä, että talous maailmanlaajuisesti menisi nyt tässä lamaan, sanotaan seuraavan puolen vuoden aikana, lapaa pystyy? 1/3, selvä homma. Eli nyt te olette sitä mieltä jo, että nyt kun osakekurssit on tullut alas tämän lama-odotuksen vuoksi, niin nyt sitten periaatteessa voitaisiin olettaa ja odottaa myös, että pörssikurssit nousis, koska nyt jos se lamakaan ei enää tuukaan, niin silloinhan periaatteessa pörssikurssiinkin pitäisi nousta. Ja ainakin nyt, jos katsotaan niin kuin kovaa dataa, niin taloushan kasvaa ainakin toistaiseksi. Eli jos se lama nyt ei sieltä iske kunnolla päälle, mitä mä ehkä hieman myös epäilen niin kuin Martin, eli se ei ole vielä kaikki tämä, mikä nyt tuulettimessa on jo, niin se ei ole vielä ihan täysmittaisesti tavallaan roiskunut seinille. Eli tässä on vielä keväällä on vähän niin kuin se toinen tulikoe sitten, että miten korot ja muut vaikuttaa oikeastaan talouden puolelle, mutta mites Lepikkö, sä oot tuolla TC-puolella ainakin, niin katsotaan useinkin näitä datapointteja, niin mitä sä luulet, että tämä niin kuin taloudelle käy ylipäätään tuossa tulevan kevään aikana?
Tosiaankin tällä hetkellä ollaan aika mielenkiintoisessa tilanteessa, jossa on aika vaikea ennustaa sitä jopa lähitulevaisuutta, mutta itse haluaisin ehkä asennoitua ja positioitua kanssa sillain suhteellisen optimistisesti siihen, että vaikka ollaankin menossa kohti jonkunlaista talouden hidastumista, kenties taantumaa, niin ei kuitenkaan mennä mihinkään syvempään lamaan. Ja itse omissa odotuksissa on ennemminkin se, että nähdään jonkunlainen hidastuminen ja tulokset voi hetkellisesti laskea, mutta se lasku on ehkä kuitenkin niin kuin hyvin lyhytaikaista ja sen jälkeen olisi mahdollisuus kuitenkin ponnistaa sitten uuteen nousuun. Että justiinsa, jos katsotaan vaikka sitä, että kuinka kuluttajaluottamus on ollut tosi matalalla pitkän aikaa, niin näin matalissa lukemissa ei olla oltu näin pitkään käytännössä viimeisen 50 vuoden aikana. Ja pikkuhiljaa, kun se inflaatiotahti ja ne inflaatioluvut alkaa tulemaan alas ensi vuonna ja pelkästään noiden kovien vertailukausien takia, niin siinä on kuitenkin semmoinen mahdollisuus, että kuluttajille alkaa tulemaan pikkuhiljaa parempi mieli siitä omasta taloudesta ja kun samaan aikaan edelleenkin taloudessa on hyvin puskureita niin kotitalouksilla kuin työmarkkinalla, niin vaikka nyt nähdään jo jonkunlaista irtisanomisaaltoa, niin en kuitenkaan usko, että niin kun se kierre johtaa semmoiseen syvempään ja pitkäaikaisempaan taantumaan, joka oikeastaan niin kuin vaatii sitä, että työmarkkina lähtee tosissaan kyykkäämään. Nyt kun niitä buffereitakin on vielä korona-ajalta jonkun verran kotitalouksilla, pankkitileillään sijoituksien muodossa ja ihan käteisenä, niin tässä on kuitenkin mahdollisuus, että semmoiselta syvemmältä taantumalta vältyttäisiin, ja pikkuhiljaa, kun inflaatio tulee alaspäin, ja kustannuspaineet firmoillakin hellittää pikkuhiljaa, niin loppupeleissä ne tuloksetkaan ei tule sit niin paljon alas, mitä vaadittaisiin oikeastaan mun mielestä siihen, että osakemarkkinoilla kyykättäisiin syvemmin. Toki tämä on vain spekulaatio ja voi olla, että tällä kertaa tämä taantuma pitkittyy ja sitten ne ongelmat alkaa jossain vaiheessa kasaantumaan, mutta ainakin tällä hetkellä niin kuin on ihan niin kuin paljonkin erilaisia indikaatioita siitä, että voitaisiin säästyä semmoiselta syvemmältä dipiltä, ja itse uskon siihen, että osakemarkkinoilla jonkunlainen tulostaantuma, lyhytaikainen tulostaantuma on hinnoiteltu, ja jos se ei siitä pitkity, niin on mahdollista, että ne pohjat on jo nähty tuolla osakemarkkinoilla, ja etenkin tuolla Jenkkien puolella, missä talous kuitenkin on pikkasen vahvempi, ja ei ole samanlaista kurimusta ehkä edessä sitten, mitä Euroopassa nyt tässä talven aikana on edessä. Mehän Oksa, Harju, sun kanssa tehdään vielä tuommoinen Q3-osavuosikatsaus, missä sitten pureudutaan tarkemmin vielä näihin sun mietteisiin, mutta mitä sä tähän Titaneihin haluaisit jakaa nyt tästä Q3-tuloskaudelta, että onko tämä sun mielestä, antaako tämä positiivisia odotuksia seuraavalle keväälle? Joo, no siis tämän makronäkemyksen lepikkö varmaan luki mun muistiinpanot tuosta, eli mä itse toivon ja uskon semmoista lievää kenties muutaman kvartaalin mittaista hidastuvaa talouskasvua tai jopa taantumaa. Jos miettii Q3-tuloskautta heinä-syyskuun raportointikauden osalta, niin Helsingin pörssiyhtiöt, siis keskimäärin, jos mediaania katsoo suuryhtiöistä, niin liikevaihto plus 15% ja tulos plus 16%. Vaikka me otettaisiin 10% inflaatio pois, niin reaalikasvu on kuitenkin merkittävää, huomattavasti yleistä BKT-kehitystä parempaa. Ja vaikka katsottaisiin koko pörssilistaa, niin tulostrendi parani Q3 verrattuna Q2, kun taas mietittiin, että kesän aikana vasta korot lähti ylöspäin, kesän aikana energiahinta lähti ylöspäin ja inflaatio on kiihtynyt Q3 aikana verrattuna Q2, niin kyllä tavallaan pörssitalous ja hyvin johdetut yritykset, niin ne taklaavat varsin hyvin markkinaympäristöhaasteita. Mä itse näen, että myös näkymissä ja ensi vuoden osinko-odotuksissa niin on erittäin paljon positiivista. Se, että laman odottamista, mitä Inserttiin sanoit, niin ei mun mielestä osakemarkkinaa mitään lamaa hinnoitellut tänä vuonna missään vaiheessa. Se on niin kuin täysin harhakuvitelma ja lähinnä niin kuin heidän toimesta, jotka ei markkinoilla ole vaikka finanssikriisiä elänyt.
Itse olin Meklarin deskissä ja näin, kun puolessa vuodessa markkina tuli 6-70% alaspäin. Me ollaan nyt tultu 20-25% alaspäin eri länsimarkkinoilla. Ollaan paljon korkeammalla kuin vaikka pandemian ensimmäisenä keväänä 2020. Lähtötaso on ollut, puhuttiin osakeindekseistä, listautumisten määrästä, asuntomarkkinoista paljon korkeammalla kuin oltiin sitten vaikka finanssikriisissä. Eli lähtötaso, mistä me ollaan lähdetty nyt tänä vuonna tai viime vuoden syksyllä alaspäin, niin se on all time high monella mittarilla, 20-25% lasku, se ei ole minnekään aliarvostettuihin kertoimiin mitään omaisuusluokkaa juuri laskenut, vaan se on ottanut ilmoja pois sieltä. Ja tästä eteenpäin, niin ehkä semmoisen retorisen ajatuksen heittäisin, että vaikka me nyt pyritään haarukoimaan, että milloin pörssi koskettaa pohjan tai milloin talousnäkymä koskettaa pohjan, niin mä oon paljon optimistisempi sen pohjan löytymiselle kuin sille, että mikä on se katalyytti uudelle nousulle. Mä en näe minkäänlaista V-mallista toipumista, mitä me nähtiin vaikka finanssikriisistä tai eurokriisistä tai pandemiasta tai muusta. Että mikä on se triggeri, joka ajaa taloutta uuteen kasvuun. Ehkä Yhdysvalloista ja tekkifirmoista semmoinen voi löytyä, mutta jos puhutaan suomalaissijoittajista tai Euroopasta tai ihan pörssin ulkopuolelta asuntomarkkinoista ja kuluttajien ostovoimasta, niin on todella vaikea nähdä, että vaikka se pohja löytyy, niin mistä ne tuotot tulee. Se pohjan löytyminenhän kertoo vaan, että pääomaa ei hävitä. Mites Martin, sä edustit ainakin tuossa, kun nostettiin handui pystyyn, niin sä olit vähän sitä mieltä, että tässä olisi niinku huonommat ajat tulossa, niin onko sulla heittää jauhot kurkkuun näille kahdelle härälle? No ei ole. Ei ole siis sillä tavalla, inflaatio tosiaan niin kuin näyttäisi niin kuin vähän laantumisen merkkejä ja se, että miten korkealle niin kuin korot nousee, niin se jää nähtäväksi, mutta toisaalta niin kuin ehkä just näiden korkojen osalta niin johonkin 3-5% välille ne asettunee ja vaikka inflaatio nyt sitten niin kuin rauhoittuu se kiihtyminen, niin se kuitenkin myöskin asettuu aika korkealle tasolle ja tämä niin kuin perustalouden niin kuin, kannalta niin tämä korkonousu ei ole vielä niin kuin tullut läpi ihmisille kautta sijoitusyhtiöille, kautta uusille taloyhtiöille, että niin kuin varsinkin Suomessa keskustojen kiinteistöpommi on niin kuin kyllä niin monella ruutitynnyrillä viritetty, että eihän tämä niin kuin hyvin lopu. Ja sitten niin kuin tässä on niin kuin hyvä taas pitää mielessä se, että tämä niin kuin keskuspankkien viimeisen 12 vuoden niin kuin määrällinen elvytys, niin sitähän nyt ei enää ole. Ja että vuoden vaihteesta markkinoille sen takia niin kuin markkinoiden persoonallisuus, niin jakomielinen kuin se onkin, on niin kuin muuttunut siitä, mitä me ollaan totuttu. Et siellä on ollut sellainen näkymätön kantava käsi, kun miljardeja, satoja ja tuhansiakin miljardeja on kaadettu markkinoille kannattelemaan taloutta, mutta välillisesti myöskin osakemarkkinoita. Ja nyt se on niin kuin kääntymässä toisinpäin. Mutta ylipäätään Yhdysvalloissa tilannehan on huomattavasti selkeämpi. Siellä on ihan normitilanne niin kuin aina, ja keskuspankin rooli on ihan selkeä. Keskuspankki keskittyy siihen, että hintavakauteen, ja kukaan ei niin kuin varsinaisesti, vähän jotain soraääniä on, että mitä hemmettiä, että mitäs nyt keskuspankki, että tukekaa nyt osakemarkkinoita vielä lisää, että totta kai, mutta siis niin kuin sellaista vakavaa keskustelua tästä aiheesta ei ole. Euroopassa sen sijaan niin mitkään asiat ei ole hyvin, ja EKP:n rooli on sekin täysin jakomielinen, että toisaalta pitäisi jarruttaa ja toisaalta ei voi jarruttaa, koska talous on niin heikoissa kantimissa. Ja nyt sitten vielä päällimmäisenä niin sitten nämä geopoliittiset riskit sun muut. Tässä niin kuin tavallaan niin tietyllä tapaa niin toivoisi, että me saataisiin nämä ilmat pihalle tästä niin kuin kuplasta, mutta se toivominen niin se on sen arvo tällaisessa niin kuin markkinaliikkeiden arvaamisessa on yhtä kuin nolla. Että jos emme saatu tästäkään hetkestä nyt sitten ilmoja pihalle, niin sitten taas mennään niin kuin muutama vuosi eteenpäin hurlum hei, ja se kupla sen kun paisuu, ja se krapula tulee sitten olemaan vieläkin ikävämpi. Että siinä mielessä niin on vähän niin kuin
sitten minäkin vähän kaksimielinen, jakomielinen, ei kaksimielinen, mutta jakomielinen tässä tilanteessa, että tietyllä tapaa niin toivoisi, että markkinoilta lähtisi ilmat pihalle ja reaalitaloudesta loppuisi tällainen yltiövelkaa pohjainen markkinatukeminen ja että me jouduttaisiin sellaiseen tilanteeseen, että me alettaisiin ajamaan näitä rakenteellisia muutoksia läpi. Mitä pidemmin tämä pitkittyy näin rakenteellisten muutosten läpiajaminen, sitä kauheampaa se tulee olemaan ja sitä aneemisempaa tulee niin kuin talouden kasvu olemaan. Et Japanista voi ottaa hyvää esimerkkiä, tai siis itse asiassa huonoa esimerkkiä, sieltä voi hakea siis sitä miltä se näyttää se talouskasvu, kun rakenteellisiin muutoksiin ei tartuta. Mutta että tällaisen niin kuin pitkään poikkoilevan vastauksen kautta, en niin kuin välttämättä nyt näe mitään sellaisia konkreettisia merkkejä, miksi tämä kaikki pitäisi kraateroida nyt tässä kevään aikana, ja sitten toisaalta tietyllä tapaa niin toivoisi, että asioita tapahtuisi, että tulevaisuus olisi sitten niin kuin positiivisempaa. No vaikka me ei semmoista niin kuin varsinaista crashia olla saatu, vaan tässä on nyt valuttu tämä kuluva vuosi alaspäin, niin ylipäätään jos osakemarkkinat tulee alaspäin, niin sehän tarjoaa sitten totta kai pitkäjänteiselle säästäjille sijoittajille ostopaikkoja, ja nyt varmasti tälläkin hetkellä niin ihan hyvä ostopaikka, että jos katsotaan taas sinne 10 vuosien päähän, mutta meillä oli tuossa viime Traders Club-jaksossa Jukka sun kanssa, niin nostit pari tämmöistä datapointtia, missä nimenomaan katsottiin sitä, että tämän tyyppiset hetket markkinoilla on ollut varsinkin, kun katsotaan pitkää kuvaa, niin varsinkin tuottoisia. Joo, tosiaankin yksi hyvä esimerkki siitä on, kun nähdään tämmöisiä supervahvoja nousupäiviä, niin kuin nähtiin tuossa pari viikkoa taaksepäin. Eli SP500 nousi yhden päivän aikana 5,5%, Nasdaq-indeksi jopa yli 7% yhden päivän aikana. Eli nämä on semmoisia päiviä, joita ei tosiaankaan niin kuin kovin usein nähdä, ja jos mennään tilastoissa niinkin pitkälle kuin vuoteen 1950, niin tuo oli 15 vahvin nousupäivä noinkin pitkältä ajalta, eli vähän yli 70 vuoden ajalta. Ja usein, kun nähdään näin rajuja nousupäiviä, niin vaikka ne ajoittuu usein keskelle karhumarkkinaa tai karhumarkkinaa siihen loppupuolelle, niin yleensä kun katsotaan vaikka 6 tai 12 kuukautta eteenpäin, niin tuotot on kuitenkin hyvinkin positiivisia. Eli yleensä nämä on semmoisia hetkiä, kun kannattaa olla mukana siellä markkinoilla. Tai ainakin, jos on ollut vähän aikaa sivussa markkinoilta, on nähnyt riskejä paljon, niin yleensä niitä hetkiä, jolloin sinne markkinalle niin kannattaa alkaa palaamaan. Ja toinen mielenkiintoinen tilasto, mitä ollaan katsottu myös tuolla Traders Clubin puolella, on se kausivaihtelu, ja kun mennään siitä normaalista vuosittaisesta kausivaihtelusta vähän pidempään kausivaihteluun ja katsotaan jenkkien vaalisykliä, 4-vuotista vaalisykliä, niin kaikista vahvin aika osakemarkkinoilla siinä vaalisyklissä on nimenomaan tämä jenkkien välivaaleista, jotka pidettiin nyt marraskuussa, niin siitä eteenpäin seuraavat 6 kuukautta tai 12 kuukautta. Eli samoin vuodesta 1950 lähtien kertaakaan osakemarkkinoiden tuotto ei sen 6 kuukauden tai 12 kuukauden aikana tästä hetkestä eteenpäin ole ollut negatiivinen, mikä on aika mielenkiintoinen ja merkittäväkin havainto ja siten kuvaa tämmöistä kausivaihteluanomaliaa, mikä liittyy sitten myös tähän niin kuin pidempään kausivaihteluun ja tähän 4 vuoden sykliin, mitä tuolla Jenkeissä eletään tuolla politiikan puolella. Eli tämä on aika niin kuin mielenkiintoinen havainto ja ehkä niin kuin osittain taas tukee sitä narratiivia, että ehkä se pohja kuitenkin oli tuossa lokakuussa, mihin myös liittyy yksi hauska tilastollinen havainto. Eli niin kuin käytiin Traders Cupissa läpi tuossa lokakuun ensimmäisessä jaksossa, niin melkein kaikki karhumarkkinat, taitaa olla yli puolet kaikista karhumarkkinoista päättyy lokakuussa. Ja se oli yksi niin kuin näistä teeseistä kanssa siihen, että minkä takia silloin lokakuun alussa odotettiin, että se pohja syntyisi lokakuussa ja siitä eteenpäin lähdetään rallittelemaan ylöspäin. Ja ainakin toistaiseksi on pitänyt aika hyvin, eli Nasdaq-indeksi, SP500-indeksi, molemmat tullut nyt yli 15% sieltä pohjilta tässä noin 1,5 kuukauden aikana. Eli käytännössä semmoinen normaali keskimääräinen 2 vuoden osakemarkkinatuotto ollaan saatu sieltä pohjilta lukien.
Eli rajuja on ollut liikkeet, volatiliteetti on riittänyt, varmaan tulee riittämään jatkossakin, ja kuten Oksaharju sanoi, niin tästä ei varmasti ole semmoista niin kuin selkeätä niin kuin polkua siihen, että saataisiin semmoinen samanlainen V-elpyminen, mihin ollaan totuttu tässä oikeastaan finanssikriisin jälkeen, vaan ennemminkin ehkä niin kuin semmoisessa isommassa kuvassa mennään pikkuhiljaa ylöspäin, mutta sitten tämmöiset niin kuin sivuttaisliikkeetkin saattaa kestää pidempiä aikoja ja nähdään kuukausia kestäviä laskujaksoja, mutta ei ehkä kuitenkaan enää rikota niitä pohjia, mitä nähtiin tuossa lokakuussa. Ei kannata nyt niin kuin tuudittautua siihen, että tästä mentäisiin pelkästään ylöspäin, mutta uskon, että se niin kuin isommassa kuvassa se matka pikkuhiljaa on kuitenkin ylöspäin ennemmin kuin sitten alaspäin, mutta se ei vaan ole semmoista rajua ylöspäin menevää liikettä, mihin ehkä ollaan totuttu aikaisemmissa tämmöisissä elpymisissä. Onko sä, Martin, itse ollut ostolaidalla, että tämä on niin kuin varsinkin indeksisijoittajan näkökulmasta niin näyttää hyvinkin houkuttelevalta, kun katsoo tätä taulukkoa, missä nämä vuoden tarkastelujaksot on melkein kaikki ollut vihreät, on ollut vain pari tuommoista punaista riviä, missä sitten on tullut vähän takkiin, mutta onko kuukausisäästö rullannut edelleen ja ootko kehottanut kaikkia muitakin tekemään edelleen niin? No siis tällaisissa liikkeissä, kun pörssiliikkeitä kun nähdään, niin sehän niin kuin nimenomaan alleviivaa sitä, että tätä jatkuvaa tekemistä, että ei kannata hötkyillä silloin, kun pörssit tulee alas yhtä lailla, kun ei kannata hötkyillä silloin, kun pörssit tulee ylös, että kun näitä liikkeitä on niin kuin vaikeaa ennustaa niin kuin etukäteen, niin silloin kun markkinat puolittuu, niin se tarkoittaa, että sulla on niin kuin hullut päivät, saat 2 yhden hinnalla, ja silloin kun ne markkinat tuplaantuu, niin se tarkoittaa sitä, että sä saat vain puolet siitä, mitä sä sait edellisellä kerralla, että siinä mielessä niin tässä niin kuin korostuu just tämä niin kuin pitkäjänteisen tekemisen niin kuin asia, ja nytkin vaikka siis alkuvuodesta markkinat sitten kraateroituisi niin kuin ihan kunnolla, niin se on yhtä lailla ihan se sama asia, että sitten ei kannata niin kuin pelästyä, vaan ihan keskittyä siihen, että se sama yritys, mikä aikaisemmin maksoi tuplat enemmän, niin nyt kun se on puolet siitä hinnasta, niin eihän sen yrityksen tuloksentekokyky on siinä kuukaudessa muuttunut miksikään, vaan nyt on vaan kyse siitä, että saa niin kuin huomattavasti enemmän samalla rahalla. Et tässä niin kuin nimenomaan korostuu tämä pitkäjänteinen tekeminen näissä asioissa. Sitten tällaisena toisena kommenttina, tyypillisesti kun on inflatorinen aikakausi tai taloudessa on inflaatiota, niin tyypillisesti siihen lamaan ajaudutaan sen korkean inflaation ja täystyöllisyyden kautta. Ja se on niin kuin ehkä jossain määrin epäintuitiivista, mutta puhutaan niin kuin Philipsin käppyrästä ja siitä niin kuin, ja tulevista odotuksista, ja siinä niin kuin tavallaan just talous niin kuin ensin ikään kuin ylikuumenee sen inflaation myötä ja palkat lähtee niin kuin nousemaan ja kaikki rekrytoidaan, mikä irti lähtee, ja sitten se tavallaan niin kuin lässähtää se inflaatiokierre, joka niin kuin tietyllä tapaa on ensin niin kuin synnyttänyt tällaista pöhinää niin kuin talouteen, niin sitten jossain vaiheessa niin se sitten lässähtää ja sitten käykin just toisinpäin. Tässäkään valossa niin Suomen osalta niin asiat ei ole missään mielessä niin kuin täytä näitä kuvioita, että meillähän on työllisiä vaikka muille jakaa edelleenkin, mutta niin kuin ehkä tällaisella niin kuin globaalina huomiona, niin tämä on yksi tällainen asia myös. Mutta kun mikään ei niin kuin näyttäisi katkaisevan kamelin selkää niin, että se posauttaisi niin kuin pörssikuplan, niin vaikea niin kuin tässä nyt niin kuin nähdä varsinaisesti mitään järkisyyttä, että Lepikön Jukka tuossa, jonka tuotot on aivan huikeat ja täys hatunnosto sille ja totta kai, ja hänhän hymyilee leveämmin kuin kukaan meistä, mutta periaatteessa tällaisesta, kun sanotaan, että tilastojen valossa, niin näyttää siltä, että kun on vaalit tai on edelliset kuopat on tietyllä tapaa tai jotain tällaista, niin yleensä käy näin, niin se on ihan niin kuin, sinänsä niin kuin ihan niin kuin mielenkiintoisia niin sanottuja knoppitietoja, mutta se on aina niin kuin, olisi hyvä kuitenkin olla kriittinen sille, että mikä on ollut se syy ja seuraus. Ja jos et sä ymmärrä syytä ja seurausta, sitä konkreettista syytä ja seurausta, niin se on vaan ilmiö, jonka on löydetty niin kuin ikään kuin datasta.
että niin kuin jos täytyisi havainnollistaa tätä, niin jospa löydettäisiin sellainen syy ja seuraus, että Ulaanbaatorin ruohonkasvu on kiihtynyt aina silloin, kun pörssit on kiihtynyt, ja nyt kun se on taas alkanut kiihtymään, niin sen takia pitää ostaa pörssiosakkeita. Niin vaikka se tilastollisesti näyttää, että se on aina ollut näin, niin siis täytyyhän itse kunkin ymmärtää se, että siinä ei ole mitään kausaliteettia, siinä ei mitään syy-seurausta, ja sen varaan ei missään tapauksessa kannata niin kuin mitään suurempia sijoituspäätöksiä tehdä. Tällainen vähän nuiva akateeminen tulokulmakommentti tähän viimeksi, mutta se ehkä minulle suotakoon. No antaako Oksaharju minkäännäköistä painoarvoa tämmöisille tilastoille, että sä nyt olet ehkä tällainen niin kuin arvosijoittajana kovin Excel-mies näistä kaikista, niin onko näillä tämmöisillä tilastoilla sulle merkitystä sun sijoituksissa? No joo, siis arvosijoittamiseen liittyy vahvasti se, että uskoo markkinoiden ajoittaiseen tehottomuuteen, eli markkinapsykologiaan ja laumakäyttäytymiseen ja tiettyihin yli- ja alilyönteihin markkinakäänteissä. Jos mennään aikakoneella noin vuosi taaksepäin, niin Euroopassa ei ollut nykyisen laajuista sotatilannetta, mikä vasta tämän vuoden helmikuussa sitten eskaloitu nykymittoihinsa. Korot ei ollut noussut selvästi positiivisiksi. Esimerkkinä Euribor-korot nousivat plussalle vasta huhtikuussa tänä vuonna. Ja inflaatio ei ollut käynyt lähellä 10% vielä vuosi sitten, toki se oli lähtenyt jo kiihtymään. Vuosi sitten talouden kasvuennusteet oli positiivisia, tulosennusteet, osinkoennusteet, kaikki oli positiivisia. Ja valtiot velkaelvytti, keskuspankit elvytti. Vuosi sitten, kun markkina kävi huipussaan, oli todella vaikea nähdä juurikaan riskejä. Ainahan on riskejä sijoittamisessa, mutta juurikaan niin kuin nykyisenlaisia riskejä, vaan sijoittaminen tuntuu aika turvalliselta. Listautumismarkkina veti, peruutuspeilissä parin vuoden tuotot pandemian pohjista oli niin kuin infernaalisen hyviä. No, nyt me ollaan nähty, että silloin kun markkinalla tuntuu turvalliselta sijoittaa, niin se pitkän aikavälin vuosituotto-odotus ei ole kovin hyvä. Mä uskon, että mennään aika pitkälle tästä eteenpäin, että vuosi sitten kasvuyhtiöön sijoittanut henkilö voi sanoa, että keskimääräinen vuosituotto vuosi sitten tehdylle sijoitukselle on hyvä, kun taas tänä vuonna moni asia on kääntynyt täysin päälaelle, eli säkin puhuit insertissä, että voidaan pelätä jopa lamaa vai tuleeko sittenkin taantuma. Ei tämmöistä ollut vuosi sitten keskusteluissa. Tässä on puhuttu, että markkinakorot, Martin sanoi, että 3 ja 5% väliin. Martin olisi pidetty hulluna, jos olisi vuosi sitten puhunut tämmöistä. Inflaatio yli 40 vuoden huipussaan. Ja nyt sitten puhutaan, että tuleeko tuloksiin taantuma, montako kvartaalia se kestää. Ja tiedetään, että meillä on erittäin valitettava sotatilanne ja siinä on myös laajenemisen vaara koko ajan. Nyt meillä on markkinatilanne, jossa on riskejä. Me nähdään kuluttajaluottamus Yhdysvalloissa pudonnut kuin kalliolta alaspäin. Suomessa Tilastokeskuksen mittaushistorian heikoimpia luottamuslukuja kotitalouksilta tämän syksyn aikana. Nyt pitäisi tavallaan miettiä arvosijoittajan niin kuin ajattelumaailmalla, että rahaa tai tuottoa ei tee sijoittamalla lainausmerkeissä hyvään yhtiöön, vaan yhtiöön, joka on parempi kuin markkinoilla luullaan. Eli onko tässä nykymarkkinatilanteessa sittenkin enemmän varaa positiivisiin yllätyksiin vähitellen kuin se, että tämä huonojen asioiden ja pelkojen lista kasvaa ja syvenee entisestään? Me ollaan nyt nähty, että Euroopan markkinat on toistaiseksi tehnyt pohjat syyskuun vikalla viikolla. Katsotaan vaikka Saksan DAX-indeksiä. Se on noussut yli 20% pyöreästi 2 kuukauteen. Jenkkimarkkina, niin kuin Lepikkö sanoi lokakuusta, noin 15% ylös huipuilta. Aika moni markkina ennakoi. Voi toki osoittautua niin kuin liian varhain ennakoinniksi ja vääräksi arvioksi, mutta moni markkina ennakoi, että silloin kun moni mittari näyttää todella isoa pelkokerrointa ja tosi isoa niin kuin taantumisen ja lamaantumisen vaaraa, niin silloin tavallaan seuraavan 12 kuukauden tai 18 kuukauden kehityksellä on enemmän varaa yllättää positiivisesti kuin negatiivisesti. Et siinä mielessä, jos miettii, että milloin on se oikea aika toimia, niin vaikka historia ajoittaa tulevasta, niin missään nimessä sijoittajan ei pidä lamaantua huonoista talousuutisista, vaan miettiä, että milloin ne ei enää voi mennä huonommiksi. Mites jos otetaan taas loppuun arvaukset ja että missä pörssi on, sanotaan nyt vaikka, jos se ihan väärin Lepikkö muista, niin lokakuu oli siellä oli eniten niitä pohjia, oliko se maaliskuu se, kun oli toisiksi eniten karhumarkkinapohjia, eli periaatteessa tässä voisi vielä maaliskuun aikana semmoinen uusi pohja muodostua, niin otetaan sinne tavallaan niin kuin kevään tietämille, että tämmöinen arvaus, että missä markkina on noin kvartaalin tai puolen vuoden sisällä. Aloitatko se Lepikkö vaikka alkuun? No varmaan sen perusteella, mitä itse olen tässä tämän jakson aikana sanonut, ja etenkin tämä edellinen kommentti näistä positiivisista tilastoista,
niin pakko vastata, että ollaan korkeammalla, vaikkakin kyllä varmaan käydään tässä niin kuin matalammalla välissä. Mites Martin, sulla on edelleen se tavallaan odotat sitä kunnon crashia, koska ei ole kupla vieläkään puhjennut, vaikka ehkä onkin vähän sitä ilmaa saatu pois sieltä, mutta se kunnon crashi uupuu vielä, niin nähdäänkö me se keväällä? Täytyy sanoa, että siis poikkeuksellisen vaikea ja näkemyksetön niin kuin mieliala tällä hetkellä, että vaikea keksiä mitään triggeriä, mikä tästä niin kuin saisi nämä ilmat pihalle muuta kuin joku täysi yllätys. Mä sanoisin, että ehkä tämä on tällaista näivettymistä nyt sitten tästä eteenpäin jonkun aikaa. Mitäänhän en tiedä, mutta sanotaanko näin, että vähän niin kuin näivettyvää markkinaa, että löydetään tällaisia nopeita liikkeitä ylös, mutta sitten kuitenkin se on tällaista niin kuin tylsää valomista niin kuin tällaisena trendinä. Ja sitten lopuksi vielä oksaharju. Sulla on suhteellisen härkämäisiä kommentteja ainakin ollut jakson aikana, niin luuletko, että talous- ja pörssikurssit olisi sitten niin kuin paremmassa jamassa tuossa kevään aikana? No joo, siis nyt tässä on 2 aiempaa sankaria sanonut, että mennään kuopan kautta, mutta palataan ylöspäin, ja Martti sanoi, että voidaan käydä ylempänä, mutta näivetytään takaisin alaspäin, niin mä itse uskon, että nyt tämä markkinarekyyli, en tiedä onko kestävä käänne pidemmän päälle vai onko vaan laskumarkkinan sisällä tapahtuva nousu, mutta se mikä me ollaan viimeisen 1,5-2 kuukauden aikana nähty, että 15% ja 20% väliin markkina on tullut ylöspäin, niin jos ihan tästä hetkestä mietitään vaikka vappuun, mä uskon, että indeksit on aika lailla samassa paikkaa kuin nyt, mutta missään nimessä mä en pidä perusskenaariona sitä, että mennään niin kuin lähimainkaan vaakalentoon, vaan tulee tosi paljon nopeita nousuja, nopeita laskuja, ennen kaikkea ylöspäin vetää se, mikä tuossa Lepikkökin puhui näistä ennätyssuurista nousupäivistä, sehän ajoittui siihen hetkeen, kun inflaatiolukemat näytti Jenkeissä rauhoittumisen merkkejä. Mä uskon, että vähitellen rauhoittuva inflaatio perusskenaariossa, niin se piristää osakemarkkinaa, tukee arvostuskertoimia, maltillistaa korko-odotuksia, mikä tukisi osakemarkkinaa ylipäätään, mutta toisaalta jaksossa puhutut asiat, kuten se, että kasvaneet korkokustannukset iskee vasta nyt sitten talven ja ensi kevään aikana läpi talouteen, kotitalouksiin, yrityksiin, valtioihin, se tulee näkymään. Ja sitten se, että energiakriisi, siis nythän nyt ensilumi satanut Helsingin seudulle viikko sitten, niin nyt aletaan vasta nähdä sitä energiakriisiä niin kotitalouksissa, valtiontaloudessa kuin yritystaloudessa. Niin tiettyjä tavallaan reaalitalouden indikaattoreita on, jotka menee alaspäin, mutta se, että markkina katsoo kuitenkin aina tai pyrkii katsomaan vähintään puoli vuotta, mieluummin vuoden eteenpäin, niin mikäli nyt tästä Euroopan hankalasta talvesta selvitään, niin se voi hyvin olla, että ei olla samassa puolen vuoden päästä kuin nyt, vaan jopa korkeammalla. Se, että pidän niin kuin tietyllä lailla markkinaa jopa optimistisena tästä talvesta selviytymiseen, viitaten siihen, että Saksa, joka nyt on kaikkien näiden Uniper-esimerkkien kautta eniten kenties kärsimässä energiakriisistä, niin siellä se markkina on yli 20% noussut syyskuun viikalta viikolta, niin ei tässä sitä lama-odotusta kyllä ole, mutta loppukaneetiksi peräänkuulutan sitä, että sitä nopeaa V-tyylistä nousua niin on todella vaikea nähdä, koska meillä on niin monta megatrendiä, on väestön ikääntyminen ja on ilmastotalkoot ja sitten on tämä energiamarkkinan muutos ja moni muu digitaalinen kilpailu, jossa Eurooppa on niin kuin tosi jälkijunassa monella alalla, niin tietyllä lailla on jenkkimarkkinaan, niin kuin on tähän salkkuunkin tänä vuonna tehnyt jenkkimarkkinan lisäyksiä, niin aika paljon optimistisempi sen markkinan suhteen, mutta toki, kuten sanottua, niin se ei itse asiassa ole kovin kaukana enää all-time high-lukemista. Taitaa olla year-to-date-lukemat, pois lukien Nasdaq, niin ei ole 10% enää alaspäin, varmaan S&P 500 tai Dow Jones, sitä luokkaa. Niin paljon on palauduttu. Onpa kiva, että nyt alkaa olla jo vähän tämmöisiä tavallaan sentimentin kääntymisen merkkejä täällä meillä Titaneissakin. Mä oon koko vuoden joutunut joka jakson lopussa sanoa, että näihin mukaviin tunnelmiin, vaikka kaikki on ollut ihan perseestä, niin nyt sitten kaikki alkaa pikkuhiljaa uskoa jo siihen, että valoa näkyy tunnelin päässä. Mut kiitoksia taas Titaneille, tarjositte varmasti kuulijoille ja katselijoille paljon taas mietinnän aiheita. Ja sitten kun on taas vuosi täynnä, niin katsotaan sitten taas, että mitä vuonna 2022 tapahtui ja mitä vuonna 2023 mahdollisesti sitten voidaan odottaa pörssikursseissa ja taloudessa. Mutta kiitoksia ja nähdään taas sitten tuossa noin kvartaalin päästä uudestaan. Morjens! Kiitos!